Hei! Tänään lähdetään Ouluun. Meillä on siellä huomenna 2.7.2022 Makkaransyönnin SM-kisat Tuirassa. Jari & Friendsi järjestänyt, hostaa ne. Ja joo, jootellaan tässä JMS-vlogsia. Lähdetään kimppakyydillä kohti Oulua. Minä, Lady Manhattan ja JMS-vlogs. Ja tarkoitus olisi tehdä reissulla parit safkahaastetta. Teen niistä ehkä maybe erikseen vielä videot, mutta tästä kokonaisuudessaan teen tämmösen niin kuin roadtrippivideon. Nyt ollaan vielä Maunon kanssa aamupaskautta kus. Kello on noin 6.16. 1.7.2022. Nukahdin noin 2-3 aikaa muutama tunti sitten. Jännitti kuin teini-ikäisten ikoa, kun oteltiin päiväristeilylle lähtöä Tallinnan jätkien kanssa. Silloin ei paljon tullut nukuttua, koska jännitti maan perkeleesti. Ja nytkin jännittää, on kiva lähteä. Ja ei mitään, nauttikaa reissusta. Me lähdetään tykittämään. Hyttysiä on maan perkeleesti täällä tähän aikaan. Joo, koitetaan saada hauska reissu aikaiseksi. No niin, nyt ollaan päästy tänne Muhokselle, autogrillille. Tultiin vähän kokeilemaan tuollaista AG1 täällä. LPP, Jartsani, Lady Manhattan ja JMS Vlogsi kokeilee 4 miehen syödä sitä. Ja mä kokeilen tuossa yksin, mutta katsotaan kun äijä käy. Kaikilla nauhoittaa. Oletteko niin kauan minä vai? Mä aloitin jo. Mä aloitin jo. Ai siis mä aloitin. Ei haittaa. Ei, mä rallaan ja hollaan. Tultiin nyt ihan kunnon kaveriporukalla syömään tänne. Ja sen verran tuossa meillä Mikaelin kanssa vähän ei ole noita kapasiteetteja nyt paljon reinaa. Ja Niko on ja meillä on kaikki niin petsit tuossa Nikossa kiinni, että Niko vetää tuon AG1 3,5 kiloa tuossa. Niin puoli tuntia maksimissaan. Kello on nyt 8 minuuttia, eli 3, niin on puolelta. Puolelta Niko on syönyt sen. Me sitten vähän pienempi mahaset nimetään tässä Lady Manhattan ja Hiemaslogilta Miksu, LPP tos ja minä, niin me vetään 4 pekkaa tämä. Kokkeella saanko me 4 syödä. Eikä siinä se kummempaa, kun ruvetaan syödä. Hyvää ketua näkyy. Meillä on rakennut koko burgeri jo menee kerran loppuun. Paljon Nikolla. Jotain häviä jäi jo. Nyt ollaan rupeaa 10 minuuttia olen tähdessä. 7,5. 7,5, hyvä. Hyvä tappaa. Joo. Olisiko ollut ruusi? Joo, totta kai. Saa kyllä. Kiitos.
Joko se aika mennyt? Ei oo vielä. Ei oo vielä. Rapia minuutti. Minuutti 15. Eikö kaste on niin puvitettu, kun sattuu nyt tosi suu? Tekkä tos on nyt... Uno minuutto. Ei jäänyt paljon. Oletko tuossa 100 grammaa arvoa? Vähän rapia 100 grammaa. Veikkaat sanat, 100 grammaa. Ei perkele mennyt AG1-annokset. Vähästä jäikin ehkä 100-200 grammasta, mutta onneksi täällä on lohduketta. Täällä mieli lepää. Tultiin hakemaan vähän kisoihin syötävää täältä. No niin, sitten huomenna toivottavasti meidän afterpartyissa sitten kylvetetään ja saunotetaan. Ja on perkele, on hieno. On hieno. Näytä miten sen kanssa tuuletetaan. Noi, kyllä. Jes, hyvä. Ja sieltä vedetään gin tonikkia suoraan tuolta sitten. Oi. Mut käydään katselemaan Viskaalin kaupassa. No niin, nyt ollaan Viskaalin tilalla käyty ja Tuirassa käyty heittämässä syötävät sinne jo huomista varten valmiiksi. Nyt käytiin Kity Marketissa ja nyt mennään Jartsanille. Näin. No niin, täällä näin. Päivä 2 starttailee ja ollaan menossa tonne Tuiraan pääkallopaikoille. Pikkuhiljaa siellä on takapenkillä Könsikästä. Morjesta pöytää. Janne West Food ja JMS Vlogs ja aina ihana Lady Manhattan myös messissä. Jartsan ja Janekki ja rouva-aika menevät edellä. Me mennään täällä imussa pääkallopaikoille kohta syyään. Tää on ihan naamas kiinni. Nenä vaan näkyy. Joo. Alright. Let's festival everybody tonight and rock and roll. Niin, hyvää päivää kaikki seuraajat. Täällä on seuraavassa ohjelmassa Makkarasen SM-kilpailu. Ja annetaan tässä vaiheessa puheenvuoro kisojen isännälle, paikallinen Oulun oma Jari Väyrynen. Hei vaan kaikille! Joo, elikkä vähän yritetään tätä ruokakilpasyöntiskeneä ylöspäin täällä Suomen maalla. Ja ajattelin sitten, että tänne Ouluun on tullut tiedäkseen tämmönen makkara SM-kilpailu. Ja täällähän meillä nyt on kovia supesyömäreitä paikan päällä. Että lähdetään tuolta reunasta sapuskanurkaan. Jani on siellä. Sitten meillä löytyy JMS Logikanavalta. Mikael Piksu.
meillä on tällä hetkellä kovakin, kovimpia Suomen syöväreitä. Niki Niits kanavalta, Niki Niko. Ja sitten syömäkenre pioneereja. Kunno Ahmi ja Janne ollut televisiostakin tuttu. Janne VS Kuudinta, Janne. Ja sitten tietenkin meidän kanavalta, Jari & Friends kanavalta, Meksikon pahavistus, El Pepe. Arriba! Ei oo pakkaskylmiä. Ei oo pakkaskylmiä. Ja tosiaan makkaranaahan meillä on täällä ihan paikallinen lähituottaja, että Viskaalilta naadonlihan makkaraa. Ei oo mitään tuota roirelinnahka luumakkaroita, että on ihan oikeeta lihaa siinä. Kerran Viskaalille hei! Hei! Semmonen. Ja sitten tietenkin kiitos joku paikallinen pumi ja Jiji Hifikaraakelle, että saatiin tulla tänne toteuttaa tätä. Ja täällä tosiaan sitten roihu suosikki myymässä ja on mukavat festivaalit. Ja tietenkin Bad Boys Tuuninkin on saunaa ja paljon on täällä. Niin eikä siinäkään ruvetaan kuule syömähommiin. Aloitetaan nyt ja otetaanko sitä irti makkaroista ja kädet vaikka pystyy. Elää! 4, 3, 2, 1, lähtee! Aja! Jari, näläks? Joo. Ei kerkeä puhumaan. On se hyvä. Hyvä. Hei, voitte ottaa tekilaa väliin? Joo, hyvä. Meneekö ihan ilman sitruunaa? Puoli minuuttia mennyt. 38 sekuntia. Saanko kannusta? Takana! Saanko kannusta? Syö! Jari, elä petä meitä! Siellä Jarilla alkaa olla hyvä saati. Makkara oli alun perin. Lässiä! Minuutti täynnä, 2 minuuttia jäljellä. Syö! Tää Jari, mennään! Täällä meidän virallinen ajanvalvoja. Vielä menee, jatkaa! Ei pyytä suuta, saatana, kun syyää! Ota poskeen! Mennee, Jari, mennee! Suuta pyyhitään sitten kisan jälkeen! Ei sitä kannata! Syö! Vielä jaksaa! Paljon mennä aikaa? 1,5 minuuttia. Aika tuolla minuutti välissä. 30 täynnä! Puolet jäljellä! 3 minuuttia. Nyt pitää syyä! Syö! Kyllähän nyt! Koko johtaa! Minuutti 40! Aikaa on! Syökää! No mennään Jari! Joo, ne jäämme mennä! Jauhaa! Hyvä Jari! Hyvä kaikki! Älä nauti! No mennään! Älä nauti! Syö! Menee! 2 minuuttia täynnä! Minuutti jäljellä! Menee! Viimeinen 15 anna sitten tullut! Kyllä näyttää siltä, että nämä jätkät on ennenkin laittanut nakkia poskeen! Ja hyvää makkaraa, Viskaalimakkaraa! Jauhaa! 2.15, 45 sekkaa, antaa mennä! Menee, niele, perkele! Anna mennä vaan! Hopi! 30 minuuttia! Pepe! Ennätys! Tää käy
Okei, monta söi? Kolme! Yksi! Kolme! Niin sanottu! Hyvä! Joo! Hyvä! 13! Hyvä Niko! Jari jäi ronssille. Montako meni? 10. Miten ne on tullut? Montako meni? 11. Montako meni? 13. Mikä oli ne kiinni? Montako meni? 10. Ei muuta suhtaa yhteiskuntaa. No niin, 3 minuuttia raakaa urheilua takana. Kyllä. Jari, miten omasta mielestä meni? Vitu koettelut se koko mummon peli. Ei nyt vaan. Ei riittänyt rahkeetta. Jäikö nälkä? No ei, no ei se vielä niinkö... Jäi vähän. Jäikö hampaankolo? Jäi. Saa. Hei! Siellä vielä vetää loppukirja. Joo. Aika kyllä tää on, ei se haittaa. Lähdetään. Niin mä kuuntelin. Niin, nyt saa vittää. Hei! Peli on selvä. Meillä on voittaja selvillä. Hän on tullut taukkaa tuolta Vantaalta. Niki Niitto! Makkara syöni Suomen mestari 2022! Niko, jääkö sulla nälkä? Ei jäänyt nälkä. Ei varmaan jäänyt hampaan. Ei jäänyt. Ei jäänyt. Ei jäänyt. Ei jäänyt. Ei jäänyt. Kysytään Nikolta, mitä me juodaan tuolta pokalta? Tekilaa. Mulla olisi rommia tuolla. Elisa herkuita. Nikolta, voitko kysyä? Saunoiko poika tänne? Saunoja paljoilla. Ihan varmasti. Kyllä! Onneksi joltaa sinun mestari! Kiitos! Otetaan ensi vuonna uudelleen! Ehdottomasti! Kiitoksia! Ja kiitoksia ehdottomasti Jari! Jari and friends! Jari! Enää lopeta vielä! Sama! Ei hyvä! Mä menin siihen roskoon! Suomen mestari! No. Otetaan se yhteistyöpaikolle! Ei pärjännyt! Nikolle meni oikealle miehelle voittoja! Jari, taisi ronssia kuitenkin! Oo, kolmalle! Siinä! On kovia pystyjä. On törkeä. Tämä on meillä iso mies. Iso on mies. Sekin. Ulkona on mitkin tuonut. Ensi vuonna sitten uudet kisat ja kannu tulee Ouluun. Oho. Pysähdyksen taktiikalla. Hyvä me. On rautaset perseet. No niin, se olisi reissusta palattu kotiin ja eilen illalla yhdeltä istumalta painettiin suoraan Haaparannasta tänne Vantaalle. On rautaset perseet, kun ei pysähdytty kertaakaan. Kusihätä alkoi olla kova tässä viimeisen 200 kilsan aikana, mutta kyllä mulla sen verran kanttia, että mä pidättelen. Hyvin meni ja todella hauska reissu oli kaikin puolin. Todella onnistuneet kisat jälleen. Poika saunoja paljuili paljon ja kiitoksia joku paikallinen pubille, JJ's Hifikarakelle, Bad Boys Tuningille ja ehkä kaikista eniten Jartsanille ja Rouvo Ajalle, että majoititte meidät kaikki könsikkäät ja kestit sitten oikein ihanasti. Ensi vuonna taas
sitten vedetään uusiksi samoissa mestoissa ja varmaan mennään kyllä lentokoneella ensi vuonna tai junalla. Kyllä toi sen verran hosee matka, et ei ehkä sinne päin meno ollut niin paha, mutta sitten pikku puhaltelussa kun lähti sieltä eilen painamaan, niin se meinas olla vähän mystistä, niin sanotusti. Mutta joo, kiitoksia jos jaksoit katsoa tän ja kiitoksia kaikille edellä mainituille. Ja myös Viskaalin teurastamolle, tehtaan myymälällä, sieltä haettiin sapuskat siihen skabaan. Jes, kyllä, ei mitään, tykätkää, tilatkaa, jakakaa, kommentoikaa. Jes, se on moi.